Morjens! Tervetuloa joulukalenteriin taas! Lalalalala. Tänään meillä on luukku numero 5, eli nyt on lauantai-päivä. Ja muistathan, että tänään on tosiaan... Oi. Tänään on pikkujoululive-lähetys sitten illalla, että niin kuin älä missaa sitä, koska meillä on hienot vieraat. Se on Apassi, Catsmats, Hikiset leffanörtit ja itse joulupokki, eli Klo 19 alkaa tämä lähetys. Mutta tämän luukun antimissa on tällä kertaa semmonen elokuva kuin Combat Shock. Kyllä, kyllä. Tämä on taistelusokkia kerrakseen. Tämä on elokuva, joka on vuodelta 1984. Tämä on ohjannut semmoinen äijä kuin Buddy Giovinazzo. Giovinazzo. Mitenköhän tämä äänetään? Giovinazzo. Buddy Giovinazzo. It's a me ja Mario. Buddy Giovinazzo. No joo. Okei. Okay. No joo. Eiköhän se... Eiköhän tämä tullut tämä vitsi selväksi. Buddy Giovinazzo on ohjannut tämän vuonna 84. Tässä näyttelee hänen veljensä. Ricky Giovinazzo näyttelee sitten, joka on myös tehnyt elokuvan musiikin. Joo, tässä on Ricky Giovinazzo näyttelee semmoista äijää kuin Frankie tässä leffassa, ja se on semmoinen sotaveteraani, joka on ollut Vietnamissa ja saanut tota noin, niin siellä vähän tota, mikä se oli, se oli Agent Orange, tätä myrkkyä elimistöönsä, ja sit kun hän palasi kotipuoleen sitten, niin pienetkin mahdollisuudet selvitä täällä urbaanissa, helvetissä, New Yorkin siellä, oliko se Queensissa, missä tää on, ei kun se oli jossain siellä, joku island, Coney Island, joku semmonen island, missä mihin tää leffa sijoittuu. Pienetkin mahdollisuudet selvitä siinä on terminoitu Reaganomicsin takia, eli siis leikataan pienituloisilta ja köyhiltä leikataan entistä enemmän. Siellä mitään työpaikkamahdollisuus, ei mitään. Tämä on siis todella tämmöinen inhorealistinen, masentava elokuva, jo, koska tietenkin tämä sopii jouluun, koska mikäänhän ei niin kuin nostata joulumieltä aivan samalla lailla kuin vauvan uuniin pistäminen. Mutta ei mennä nyt ihan vielä asioiden edelle sitten, että tässä elokuvassa tosiaan tämä Frankie sitten niin etsii työtä, hänellä on vaimo, vaimo, ja sitten hänellä on lapsi, joka on pahasti epämuodostunut, koska se on saanut tätä Agent Orange-myrkkyä sitten elimistöönsä, ja se on kyllä niin kuin selvästi tämmöinen käsinukke. Tulee vähän mieleen itse asiassa David Lynchin toi Eraserhead, se on huippuleffa kans. On selvästi samoja vipoja tässä. No, Frankie sitten etsii epätoivosti työpaikkaa ja rahaa ja mitä tahansa. Hän tapaa sitten narkkarikavereitaan siellä kadulla ja sitten se parittaja. Mikäs se oli se yksi äijä? Paco on se gang leader. Joo, se saa turpiinsa siellä ja tällainen. Elämä ei todellakaan kohtele Frankietä kauhean hyvin sitten. Ja siis tässä elokuvassa oikeastaan tarinaa ei välttämättä tämän enempää oo. Eli tää on niinku yksi päivä tämän Frankien elämässä sitten. Ja lopulta sitten se saa tarpeekseen ja päässä napsahtaa ja sitten muun muassa tulee tää edellä mainittu vauvan uunituskohtaus ihan oikeesti. Tää on niinku todella, niinku sanottu, erittäin raju ja inhorealistinen filmi, mutta se ei mun mielestä ole, siis niinku, jos nauttii ylipäänsä tän tyylistä elokuvasta, niin tää on kyllä ehdottomasti semmonen elokuva, mikä kannattaa tutustua. Eli tää on oikeastaan siis niinku tätä tämmöstä New York Underground 80-luvun skeneä niinku oikeastaan parhaimmillaan. Eikä syyttä, siis esimerkiksi Troma on levittänyt tätä, mutta mullahan on tässä, tää on oikein Arrow Videon Combat Shock. Tää on englantilainen DVD, on tässä kahden DVD-setti on tässä, eli Combat Shockin, tästä on kaksi versioa. Tässä on American Nightmares ja sitten Combat Shot. Tää oli muuten tää suomalainen DVD, missä on tää yksi versio vaan, mutta se on ilmeisesti se täyspitkä kyllä. Tässä ei oo mitään ekstroja, mutta tässä on kaksi levyä. Ja täällä toisella levyllä on sitten tää tämmönen sakeli, kun on punaista tekstiä. Mä en näe mitään hämärässä valossa, niin voi vittu, vitulla päähän. American Nightmares on semmoinen dokumentti, missä on muun muassa William Lustig puhumassa tästä filmistä ja muista. Ilmeisesti just tästä New York Undergroundista, mistä mä äsken puhun. Semmoinen muuten live-lähetys voisi olla jossain vaiheessa hyvä kyllä. New York Underground, siinä voisi olla just puhukkaista Mutant-huntista ja mitäs kaikkea muuta hyvää siellä on. Siis slime-sityä ja okay, pistetään korvan taakse. Sitten Buddy's Early Works on tässä myös, eli vanhoja leffoja, mitä tää Buddy Giovinazzo on tehnyt sitten. Hieno paketti tämä. Tosin DVD, mutta siitä huolimatta. Ja tää
tässä on myös tämmönen hollantilainen VHS, että ilmeisesti joku voi siellä saada käsityksen, että mä saatan tykätä tästä leffasta. Ja hän ei olisi väärästä. Tää on hyvä leffa ja vähän aikaa sitten katsottiin justiin Catsmatchin ja Antin kanssa. Ja kaikki oli kyllä sitä mieltä, että tää on kyllä kova leffa. Ja siis sillä lailla, että muisteltiin, että me ollaan nähty tää tosi pienenä. Niin kuin siis, en tiedä, varmaan niin kuin 14-vuotiaana tai jotain tämmöisiä. Me vaan katteltiin. Ja sillä lailla heitettiin ilmaan ajatus, Catsmatch heitti ilmaan ajatuksen, että miten mahtaa olla. Tykkäisikö nykyajan nuoriso katsella tämmöistä elokuvaa? Pystyisikö ne katteleen tätä? Ollaanko me oltu jotenkin poikkeuksellisen kovia, vaan eikö meillä vaan ollut niin kuin, tiedätkö, vaihtoehtoja siihen aikaan? Mutta jos sinä olet 14-16-vuotias nuorikko siellä ja katselet tätä, niin kokeilepa katsella Combat Shockia. Kerro se mulle tuossa kommenteista, mitä sä tykkäsit. Hei, tosta joo, ennen kuin mä alan arvosana, niin piti vielä mainita tämän Ricky Giovinazzon musiikit, niin nää on kyllä niinku vailla vertaa. Siis se on semmonen tosi semmonen oddball, semmonen, tiedätkö, synttikkaskore tässä, että ei mitenkään teknisesti kauhean hyvä, mutta niinku tosi erikoisen kuulonen, ja se jää soimaan päähän. Se on semmonen iloinen biitti, se no mä en osaa sitä nyt laulaa tässä, mutta niinku varmaan se löytyy jostain tuolta YouTuben syöveristä, siis Combat Shock Theme Song, niin varmaan löytyy jo. Joo, kyllä, meikäläinen antaa kyllä tälle 4 tähteä kyllä, niin kun, tää on niinku tämmöstä niinku urbaania ahdistusta, synkkyyttä, sairautta, vähän niinku Abel Ferrara paha poliisin tyyliin, niinku jos pitäisi johonkin verrata, niin tossa on vähän ehkä samaa semmoista hengenheimolaisuutta, ja se jos mikä sopii joulutunnelmaan kuin joulutunnelmaan. Jees, jees, kiitoksia katsojille tästäkin kertaa sitten. Paina tykkää, liity kanavalle, tilaa kanava, kaikkea tätä hienoa. Käy kattoon T-paidat tuolta Teespringistä, siellä tämmösiä mukejakin kyllä löytyy täällä. Ja todellakin, hei, klo 19, niin muista tulla, älä unohda. Muista tulla live-lähetykseen, koska siitä tulee niin kuin ehkä paras ikinä. Niin kuin mua vähän pelottaa, että siis kestääkö internet tämän lähetyksen awesomenessia. Mä vähän epäilen, mutta klo 19 se nähdään. See you there. Ja huomenna taas uusi joulukalenteri. Yeah, moi!